Hyvää iltaa YouTuben kansalaiset. Taas mä yritän pitkästä aikaa tehdä jotain tämmöstä vlogia, jossa vois vaikka puhua vaihteeksi jostain niin kuin ajankohtaisesta ja järkevästä ja jostain, mikä saattaa jotain yksittäistä ihmistä siellä kiinnostaa. Eli kun tässä on näitä vaalijuttuja meneillään, ja niin mä ajattelin tehdä tämmösen poliittisen videon, jossa mä puhun mun ajatuksia tähän kaikkeen liittyen. Ikään kuin nyt tää on tämmönen vähän niin kuin mellu presidentiksi tyyppinen video, jossa mä nyt vähän sanon mun ajatuksia kaikista maailman ongelmista, kun maailmassa nyt on kaikennäköisiä tämmösiä probleemoja, asioita, mitä pitäisi korjata tai pitäisi yrittää auttaa niin kuin jotain tilanteita eteenpäin, niin mä yritän antaa tämmösiä jotain mun ajatuksia, että miten asiat voitaisiin parantaa jossain mielessä. Ja mä en välttämättä tässä puhu mitään niinkään kauhean konkreettista, vaan ennemminkin semmosia yleisiä ajatuksia. Mä voin tehdä eri video, jossa mä puhun jotain konkreettisempaa, jos jotain kiinnostaa. Mutta joka tapauksessa yritetään nyt saada jotain politiikkaa tähän juttuun mukaan. Kamerakin lämpimänä tai ennemminkin vähemmän lumisena. Eli sitä politiikkaa pitäisi yrittää saada tähän juttuun mukaan. Mä nyt teen tähän alkuun heti hyvin selväksi eräitä pieniä seikkoja liittyen muhun. Nimittäin kun on tää päivä, kun ihmiset menee sinne äänestyskoppiin ja äänestelee ketä ikinä haluakaan, niin tänä päivänä minä jään kotiin. Mä olen jotakuinkin päättänyt, että mä en aio äänestää. Mä en aio ikinä välttämättä äänestää, ja siihen on muutamakin syy. Ensinnäkin tää tärkein syy on tietenkin se, että mä en ole kauhean kiinnostunut olemaan osa tämmösiä juttuja. Niin kun, täällä on enemmänkin varmaan joku mun persoonallisuuden osa-alue, koska ihan joskus vaikka ala-asteellakin, kun vaikka opettaja kysyy jotain, että niin kun, kuinka moni täällä on jotain, kuinka moni on ollut ikinä auto-onnettomuudessa, kuinka moni on ollut jotain ongelmia, tietynlaisia ongelmia tai mitä ikinä. Ja ihan sama, onko mä vaikka ollut auto-onnettomuudessa joskus elämäni aikana, niin mä, kun ihmiset viittaa siellä luokassa, niin mä en viittaa. Mä vaan katon ympärilleen, että ahaa, näin moni on kokenut jotain tällaista. Ja se on vaan joku sellainen juttu, mitä mä aina oon tehnyt. Ja se koskee myös tätä äänestämistä, että mua kiinnostaa vaan katsoa, että niin kuin miten asiat nyt menee, ja niin kuin mua ei kiinnosta vaikuttaa siihen, koska ihan sama, miten asiat menee hyvään tai huonoon suuntaan, niin se on kaikki ihan mielenkiintoista. Ja mä ehkä ennemminkin tämän mun jonkinlaisen kansalaisvelvollisuuteni yritän niin kuin toteuttaa juurikin tällä tavalla, eli mä puhun mun ajatuksia ääneen ja toivon, että ihmiset kuuntelee tai ainakin saa jotain ideoita sitten mun puheiden kautta. Toinen syy, minkä takia mä en äänestä, on se, että ei oikeastaan ole olemassa semmoista, niin kuin semmoisia puolueita, semmoisia ehdokkaita, jotka aiheuttavat musta semmoisen viban, että wow, nyt kyllä on pakko äänestää tota henkilöä. Ja sen takia nyt mä puhun vähän, että mitä mä haluaisin kuulla tässä maailmassa enemmän niin päättäjiltä ja muilta poliitikoilta kuin normaalilta ihmisiltäkin. Maailmassa nyt, mitä ongelmia maailmassa ikinä onkaan, niin ne voidaan laittaa tämmöisiin pieniin kategorioihin, kuten vaikka tämä energiaongelma. Että miten me voidaan korvata meidän tämmönen järjetön energian tarve. Ja mä haluaisin kuulla, että enemmän puhuttaisiin aurinkoenergiasta, siis aurinkoenergian kaappaaminen avaruudesta satelliiteilla. Ja nämä siis satelliitit kellon ympäri kerää sitä auringon energiaa ja ne lähettäisiin niitä sitten kaikkialle maapallolle radioaalloilla. Eli radioaallot on kuitenkin tämmöinen turvallinen aallon pituus, että se on tarpeeksi pitkä, että se ei voi ionisoida meidän solujen atomeja, eli se ei aiheuta meille mitään vaaroja, joten se on hyvä keino. Ja sen takia meidän pitäisi tutkia enemmän juurikin tätä keinoa, että aurinkoenergiaa sieltä avaruudesta satelliiteilla ja radioaalloilla maapallolle. Koska toistaiseksi se ei ole mikään semmoinen energiasysteemi, mikä me voitaisiin todeta, että se on mahdotonta, koska me pitäisi vaan enemmänkin tutkia sitä enemmän ja uskoa, että me voidaan ihmisten suurella älykkyydellä toteuttaa tämmöinen, ja sitten me voidaan samalla niin kuin kaikki energiaongelmat tollain vaan, koska auringon energia riittää vaikka muutamankin maapallon energiatarpeisiin.
muita, mitä ongelmia tässä maailmassa on, niin tietenkin kaikki sairaudet, taudit, miten niitä vastaan voidaan taistella. Ja sen takia erilaisia tämmöisiä sairauksia hän voidaan niin kuin lokeroida niitä, että on fyysisiä sairauksia, psyykkisiä sairauksia ja käytännössä sosiaalisia sairauksia. Ja niihin kaikkiin niin kuin mä haluaisin kuulla enemmän tämmöisiä tietynlaisia parannuskeinoja, mitä on olemassa. Eli siis fyysiset taudit, niihin... Mitä mä, niin kuin, tai siis sairaudet, mihin mä, mitä mä haluaisin kuulla enemmän, on tämä nanoteknologian kehittäminen. Nanoteknologian avulla siis tämmöisiä nanokoossa olevia osasia ja robotteja, mitä ikinä voitaisiin kehittää. Ja niiden avulla esimerkiksi kun suomalaiset tietenkin esimerkiksi ryyppää jatkuvasti, ja, niin sen takia tämmöinen synteettinen maksa, miten voitaisiin luoda tämän nanoteknologian avulla, niin olisi aika mielenkiintoinen juttu, mitä kannattaisi ehkä tutkia enemmän. Me voidaan taas niin kuin ryyppäämisen kautta niin kuin aivosoluja kuolee, kun ihmiset vanhenee, aivosoluja kuolee, niin me voitaisiin enemmän vaikka kehittää tätä tämmöistä siis synteettisiä aivosoluja, mitkä niin kuin, siis sehän on just tätä, kun me nyt istutetaan synteettisiä aivosoluja ihmisille, niin ei se tee sitä, että me niin kuin koetaan, että meidän aivoissa on joku sinne robottimainen osa. Ei, me ei huomattaisi mitään eroa, se vaan auttaisi meitä. Ja sen takia nanoteknologia on tämmöinen meidän siis teoreettisesti kuolemattomuuden mahdollistava niin kuin fysiikan osa-alue käytännössä, ja sen takia se kannattaisi ehkä tutkia sitä enemmän. Sitten kun kaikennäköisiä tämmöisiä psyykkisiä, niin ja muuten nanoteknologiassa tähänkin liittyen tietenkin sen auttaa myös meitä meidän tietokoneiden kehittämiseen, joka auttaa sitten meitä kaikin puolin, ja sitten esim. Proteesien kehittäminen olisi hyvä asia, sitten että kaikille ihmisille saadaan ne samat mahdollisuudet riippumatta siitä, miten on syntynyt tai mitä on kokenut elämänsä aikana. Psyykkisistä sairauksista mä haluaisin enemmän, että puhuttaisiin tämmöisestä eräästä niin kuin, siis parannuskeinosta, mikä on olemassa, eli tämä sisäisen pedon harjoittaminen, Howard Bloom, tiedemies, filosofi, joka puhuu tästä paljon. Sisäisen pedon harjoittaminen tarkoittaa sitä, että kuinka on erilaisia ihmisiä, joilla on erilaisia vaistoja, kuten vaikka pedofiilisia vaistoja tai tämmöisiä, joilla on erilaisia ominaisuuksia aivoissaan, niin kuin vaikka väkivaltaisia vaistoja tai vaikka niin kuin psykooseja, skitsofreniaa, mitä ikinä, niin tämä sisäisen pedon harjoittaminen on siis sitä, että me harjoitetaan virtuaalisesti ihmisten vaistoja niin, että ne ei sitten käytä niitä vaistoja oikeassa elämässä. Ja tämä tarkoittaa käytännössä siis videopelejä ja animeja ja mangaa ja elokuvia ja musiikkia ja urheilua. Tässä siis on niin kuin, mä odotan innolla sitä päivää, kun oikeasti siis esimerkiksi vaikka lääkäri voi siis kirjoittaa reseptin sulle, että sä katsot nyt vaikka Full Metal Jacketin tai jotain niin kuin väkivaltaisen elokuvan tai jotain resepti siihen, että meet pelaamaan Metal Gear Solidia tai Modern Warfarea tai jotain sinne päin. Ja se, kun se, me tiedetään, että se auttaa. Me tiedetään, että tämä tämmöinen virtuaalinen vaistojen harjoittaminen toimii ja se on hyvä systeemi. Ja tähän liittyen minusta tosi tärkeää, mitä pitäisi ymmärtää, on internet ja internetin täydellinen vapaus, koska internet on ihmisten kaikkein tehokkain kehittämä tämmöinen siis vaistojen harjoittamisareena, mikä on olemassa, joten internet pitää pitää täysin vapaana. Ja se on harmi, kun varsinkin vanhemmat ihmiset ei ymmärrä internettiä kunnolla, ja se tuntuu varmaan pelottavalta, että olisi joku paikka, missä on, mikä on joistain osin vähän kaoottinenkin jopa, kun on vanhoja ihmisiä, jotka tosiaan niin kuin ei tiedä internetistä mitään, ne luulee, että Google on vaikka joku leipä tai joku mitä helvetin ikinä voidaankaan ajatella. Ja sen takia niin kuin, siis se, että meillä on vähän kaoottinen internet, aiheuttaa sen, että meillä on vähemmän kaoottinen tämä meidän oikea maailma. Sen takia internet pitää hyvin tämmöisenä kontrollittomana paikkana. Ja siis toinen juttu on myös se, että internethän auttaa hyvin näissä sosiaalisissa sairauksissa, niin kuin vaikka paniikkihäiriöissä ja sosiaalisten tilanteiden peloissa, joka siis, siis internetissä voidaan siis harjoittaa sosiaalisuutta hyvin jossain Facebookissa, Messengerissä, missä ikinä. Ja se on just tätä, enemmän ihmiset valittaa siitä, että ihmisten pitäisi enemmän olla ulkona tekemisessä toisensa kanssa, niin kuin netissä kanssakäyminen ei olisi oikeaa sosiaalisuutta, ja sehän on ihan täysin väärä tapa ajatella. Internet auttaa myös tämmöisten ihan sairauksien, tämmöisten tautien, siis viruksien ja bakteerien kontrolloimisessa. Tästäkin mä haluaisin kuulla enemmän, että ihmiset puhuisi. Eli siis, miten me huomataan, että joku epidemia alkaa? Mistä me huomataan, että niin kun,
on alkanut joku tämmöinen tauti leviämään ihmisten keskuudessa, me yksilöt huomataan se siten, että meidän ympärillä meidän sukulaiset ja perheenjäsenet ja kaverit ja kaikki yhtäkkiä on kaikki samaan aikaan kipeänä, ja sairaaloissa se huomataan siten, että sinne yhtäkkiä tulee suuri määrä ihmisiä, joilla on samat oireet. Siis yhtäkkiä samaan aikaan sairaaloihin ilmestyy samoja oireita valittavia ihmisiä. Tällöin me huomataan, että joku epidemia on alkanut. Ja sairaaloissa kestää joku viikko tai pari, niin me huomataan tämä. Mutta internet on vielä tehokkaampi keino kertomaan, että sairaudet leviää. Eli toisin sanoen Googlen tilastotiedoissa näkyy muutamassa päivässä epidemian alkamisesta, että se ihmiset googlettaa niiden siis tämmöisiä oireita. Ne googlettaa niitä samoja oireita samaan aikaan. Ja silloin Googlen tilastotiedot kertoo meille muutamassa päivässä, että epidemia on alkanut. Ja mitä silloin pitää tehdä on se, että meidän pitää pyrkiä siihen, että mahdollisimman paljon ihmiset niin kun tekee töitä kotona, käy koulua kotona. Että me niin kun, mahdollistetaan tämmöinen videokuva niin kun paikkojen välillä ja semmoinen, että me voidaan kaikkia töitä hän ei voi tehdä kotona, mutta monia töitä voi tehdä kotona. Ja sen takia, kun siis taudeissa on tämmöinen ominaisuus, että jos ihmiset ei ole tarpeeksi tiheässä tilassa keskenään, niin taudit ei leviä. Eli siis se virus tai bakteeri ehtii kuolla ennen kuin se siirtyy henkilöstä toiseen. Ja sen takia se on just tärkeää, että kun me nopeasti huomataan, että joku tauti on alkamassa levitä, ja sitten heti perään voidaan tehdä näitä toimia, että ollaan mahdollisimman paljon kotona, ja ihmiset ei ole tiheässä tilassa keskenään. Ja tää on hyvä keino meille niin kun estää sairauksien leviäminen. Se toimii todellakin aivan loistavasti. Muita ongelmia, mitä tässä maailmassa ikinä onkaan, niin yksi ongelmahan on tämä tasa-arvo. Ja musta on tosi surullista, että tasa-arvo kulkee sillä niin kuin askel kerrallaan hyvin niin kuin hitaasti, vaan sillä, että nyt hyväksytään vaikka neegerit ja nyt hyväksytään sitten vaikka ne vitun liekehtivät homot ja sitten mitä ikinä. Me voitaisiin suoraan tähdätä siihen, että me skipataan vähän niin kuin tasa-arvon niin kuin hidasta toimintaa ja niin kuin hyväksytään vain se, että niin kaikki ihmiset on ihmisiä. Kaikki ihmiset syntyy jonkinlaisiksi. Kukaan ei päätä itse, minkälainen on, kun syntyy. Kukaan ei päätä, mitä sä koet elämän aikana, mikä aiheuttaa susta sen ihmisen, joka sä olet. Ja tasa-arvo on sitä ymmärrystä, että niin kuin me ollaan kaikki tässä samassa ongelmassa, mikä on tämä, että niin kuin me ei valita omaa elämää, meillä ei ole vapaata tahtoa valita sitä, mitä me ollaan. Ja sen takia mä haluaisin, että kun puhutaan tasa-arvosta, niin ei puhuta pelkästään homoista ja niin kuin ulkomaalaisista, vaan puhutaan myös pedofiileista ja skitsofreenikoista ja muista niin kuin psykoottisista henkilöistä, koska niilläkin pitää olla omat oikeudet ja pitää olla se ymmärrys, että ne joillekin ihmiset tulee vaikka jotain halua tappaa toisia, joillekin tulee tämmöinen ominaisuus nähdä lapset seksuaalisesti. Ja sain puhelun tai jotain sinne päin tekstarin. Nähdä lapset seksuaalisesti, jotkut niin kuin kokee näin. Ja se meidän pitää ymmärtää, että näille ihmisille pitää niin kuin löytää enemmän hoitokeinoja. Meidän pitää niin kuin auttaa, että ne pystyy selvitä tässä meidän maailmassa. Niin kuin, ja niilläkin ihmisillä olisi hyvä elämä. Ja sen takia pitäisi levittää tämmöisiä ajatuksia, kun siis pedofiilithan on meidän yleinen niin kuin hirviö meidän yhteiskunnassa. Kaikki vihaa pedofiileja. Okei, minkä takia? Ei pedofiilit ole mitään pahoja ihmisiä vaan syöltä sisimmästä, vaan ne vaan on syntynyt semmoisessa, mitä on. Ja sen takia esimerkiksi vaikka, että anime ja manga, tämmöiset japanilaiset pikkutyttöpiirrokset ja pikkupoikapiirrokset vähentää pedofiilisia haluja. Meidän pitää levittää tämmöisiä ajatuksia ja niin kuin antaa ymmärrystä ihmisille, eikä vaan valittaa sitä että joku niin kuin saa vain 2 vuoden ja 30 000 euron sakot siitä, että se vähän niin kuin ei pystynyt kontrolloida omia halujaan. Että, niin kuin, että tasa-arvo kaikkien välillä, se ymmärrys ihmisten monimuotoisuudesta, ihmisten monipuolisuudesta, kuinka meitä on todella monenlaisia, mutta me kaikki ollaan kuitenkin tasa-arvoisia siinä mielessä, että niin kuin, meillä me kaikki joudutaan taistelemaan ihan samanlaisia, mutta siis niin kuin yhtä lailla taistella meidän omia sisäisiä petoja vastaan. Toisille se vaan on vaikeampaa, toisille vähemmän vaikeaa, toisilla on vähän vaikeammat pedot, joita vastaan taistella. Ja tasa-arvosta tietenkin voidaan hyvin skipata tähän maahanmuuttoon, tai siis hypätä maahanmuuttoon. Mikä pitäisi olla maahanmuuton pointti? Maahanmuuton pointtihan pitäisi olla siis se, että niin kuin, tai siis, miten mä muotoilen tämän? Että ikinä ei pitäisi olla sitä tilannetta, että me halutaan tänne ulkomaalaisia siksi, että me halutaan rikastaa meidän kulttuuria. Ei sen pitäisi olla meidän se pääpointti ikinä, koska ei me siitä hyödytä mitään. Se, kun kulttuuri tulee vastakkain, niin se on se, mikä aiheuttaa kaikki meidän väkivaltaisuudet, kaikki meidän sodat ja kaikki whatever. Meidän pitäisi, siis maahanmuutossa on tämä juttu, että
siinä on kaksi puolta. Se puoli, että niin kuin meillä on velvollisuus auttaa muita. Ja mä niin, niin vihaan sitä, kun puhutaan, että niin kuin Suomella on velvollisuus auttaa muita maita. Ei. Meillä ihmisillä on velvollisuus auttaa muita ihmisiä. Ja jos jossain maassa on ihan niin kuin surkeat olot ja Suomessa niin kuin voidaan auttaa niitä elämään paremmin, niin meillä on velvollisuus tehdä se. Mutta siihen liittyy se kääntöpuoli, johon pitää olla aika kova sosiaalinen paine maahanmuuttajille. Eli toisin sanoen, kun ihmiset tulee tänne, niiden pitää kouluttautua täällä. Niiden pitää tehdä töitä ja mukautua meidän kulttuuriin. Niiden pitää auttaa Suomea sillain niin kuin yleisesti, eikä vaan elää täällä jollain muiden siivellä. Niiden pitää tehdä jotain niin kuin, siis ja mikä tärkeintä, siis, että varsinkin jos tänne tulee ulkomailta ihmisiä, jotka niin kuin, tulee tänne kouluttautumaan Suomen hyvissä systeemeissä, ja sitten sen jälkeen ne niin kuin, menee omaan maahansa kehittämään omaa maata, niin meidän pitää vähän niin kuin pyrkiä siihen, että ne jää tänne Suomeen kehittämään meidän maata. Ja se on niin kuin maahanmuuton tämä pointti, tämmöinen yleinen kehittäminen. Se syy, minkä takia ulkomaalaisten pitäisi mukautua Suomen kulttuuriin, eikä se, että me vaan hyväksytään kaikki niiden kulttuuriosa-alueet, siinä on kaksi asiaa. Ensinnäkin siis se, että se on paljon kätevämpää, että iso määrä ihmisiä, niin kuin, että pieni määrä ihmisiä sulautuu isoon määrään, eikä se, että niin kuin koko se iso massa pitää mukautua niiden pienen joukon ajatuksia. Toinen juttu on se, että maahanmuutossa on tämä. Esimerkiksi vaikka Somaliasta tulee Suomeen ihmisiä, niin pitää oikeasti muistaa, ihan niin kuin ilman mitään rasistista vivahdetta tässä asiassa, niin siis pitää muistaa, että Somaliahan on kuitenkin ihan siis todella primitiivinen vitun paskakasa. Siellä on niin kuin mikä 99% naisista on ympärileikattu. Siis se ei sieltä kun tulee joku ihminen Suomeen, niin se on vähän niin kuin aikamatkustaisi 2000 vuoden takaa aikamatkustaisi yhtäkkiä niin kuin moderniin maailmaan. Se mukautuminen siihen on niin kuin ihan lähes mahdotonta, tosi vaikeaa. Ja sen takia niin kuin pitää olla se pieni ymmärrys kuitenkin, että nämä ihmiset vähän tulee erilaisesta maailmasta ja se niiden niin kuin, siis tähän maailmaan mukautuminen on hyvin vaikeaa ja erikoista. Ja siksi siinä pitää olla niin kuin, hyvin paljon semmoista toimenpidettä, että me voidaan saada niin kuin, ne järkevästi tänne mukaan ja saada ne myös ymmärtämään, että tämä on nyt sitten tämä maailma, jossa eletään. Eli joo, se ei nyt ole vain mikään kulttuurin rikastaminen, on ihan turhaa, ei me tarvita semmoista ollenkaan. Ja jos halutaan niin kuin, rikastaa kulttuuria, niin internet on se meidän hyvä keino siihen, eli niin kuin, internetin kautta. Niin kuin ihmiset voi jakaa mielipiteitä sillä, että se ei mene semmoisi hirveäksi tappeluksi. Ja toinen juttu on se, että niin kuin, siis vielä tärkeämpää kuin tämä maahanmuutto olisi se, että, niin kuin, että me autettaisiin muita maita kehittymään. Ja silloinhan tärkeää, jos me lähetetään rahaa sinne. Ei se niin kuin ole mikään sinne toimiva systeemi, miten me lähetetään sinne rahaa ja sitten ne itse korjaa omat ongelmansa. Ei. Meidän pitäisi tähdätä siihen, että me levitetään siis ajatuksia ja ideoita ja teknologiaa. Ne on ne asiat. Siis yksi tärkeimpiä asioita, mikä niin kuin voi ikinä siis auttaa maailmaa niin kuin tämmöisen, niin kuin parantumaan tai whatever, niin on juurikin se, että joka puolella olisi internet-yhteys, joka paikassa olisi, niin kaikki koko maailma olisi yhteydessä toisiinsa hyvin suoraan, niin silloin ideat ja ajatukset leviää hyvin tehokkaasti. Toinen just se, että teknologia leviää, niin kuin, siis tämmöisellä vaikka, että Japanissa on tosi hyvät junat. Miksei Suomessa on samaa junateknologiaa? Miksei niin kuin, teknologia niin kuin, leviä tällä hyvin sillä, että kun me tiedetään, että jokin toimii, niin levitetään sitä muualle. Tämä on ihan sama juttu kuin just, että pitäisi levittää niitä ajatuksia. Että kun ymmärrys siitä, että videopelit ja väkivaltaiset elokuvat vähentää väkivaltaisuutta. Anime ja manga vähentää pedofiilisia haluja. Anime ja manga siis vähentää ylipäänsäkin seksuaalirikoksia ihan selkeästi. Me tiedetään se. Levitetään näitä ajatuksia niin paljon kuin mahdollista. Muita tämmöisiä juttuja, esim. Vaikka, että lisäaineet ruuissa ei ole vaarallisia. Ne ei yhtään sen niin kuin epäluonnollisempia kuin mitä on muut tämmöiset luonnolliset aineet. Ne ei ole mitään semmoista. Eli tämmöisiä ajatuksia pitää levittää. Samoin kuin vaikka, että geenimanipuloitu ruoka on ihan niin kuin hyvää, aitoa ruokaa. Se ei ole mitään semmoista niin kuin synteettistä täysin epäaitoa juttuja ja oikeasti niistä edes erota. Niin kuin niitä ei erota toisistaan, vaikka joku väittää niin. Se on just se ongelma, että vaikka jonnekin Afrikaan jotain nälähäntää vastaan yritetään taistella jollain geenimanipuloidulla pähkinävoiteella ja sitten hipit tulee sillä tavalla, että ei, me ei voida päästä tätä pähkinävoidetta sinne, me mieluummin annetaan ihmistä vaan kuolla 25 000 henkilöä päivässä. Niin. Semmoinen, tämmöisiä pieniä niin kuin ideoiden levittäminen on se tärkeä asia. Ongelma ideoiden levittämisessähän on juurikin se, että kuinka huonosti ja hitaasti ne lähtee käyntiin. Ja sen takia niin kuin pitää niin kuin ymmärtää tietynlainen sinnikkyys, kun haluaa levittää jotain ajatusta. Se, että niin kuin ei luovuta kesken.
ideat leviää semmoisella tosi mielenkiintoisella tavalla, josta on tämmönen yksi koetilanne. Yksi koetilanne, mikä kertoo meille hyvin, miten sosiaaliset tämmöiset ideat, miten ne leviää ihmisten keskuudessa. Mä oon kuullut tästä kokeesta kaksi versioa, ja sitten mä kerron tästä myös tämmöisen niin kuin siis, yksinkertaistetun version. Siis toisessa versiossa on perunoita ja toisessa versiossa on kookospähkinöitä, että sillä ei ole mitään väliä kumman mä kerron. Ja se koetilanne meni näin. Eli siis oli sinne saari, jonka lähellä oli tehty joku ydinkoe. Ja sinne saarille oli tullut tätä ydinlaskeumaa. Ja siellä saarella eli paljon apinoita. Ja nämä apinat söi siellä saarella kookospähkinöitä. Ja niiden kookospähkinöiden pinnalla oli radioaktiivista jätettä ja mitä ikinä. Ja sitten nämä tutkijat niin opetti 10 apinalle, että kuinka pestä kookospähkinöitä, kuinka ennen kuin ne syö ne, niin ne pesee ne. Ne opetti 10 apinalle näin ja päästi ne takaisin sinne saarelle. Ja mitä tässä seurasi oli se, että tää niin, jossain kohtaa yksi apina oppi niiltä, että miten pestä kookospähkinöitä. Ja jossain kohtaa 12 apina pesi kookospähkinöitä. Jossain kohtaa oli 20 apinaa, sitten 30, 40, 50. Ja se hyvin hitaasti kasvoi tämä sosiaalinen oppiminen. Ja jossain tietyssä pisteessä, ja kuvitteellisesti voidaan sanoa, että se on 100 apina. Kun 100 apina oppi pesemään kookospähkinöitä, tapahtui jotain tosi mielenkiintoista. Sillä hetkellä kaikki ne apinat alkoi pestä kookospähkinöitä. Sillä hetkellä, kun se viimeinen sadannes apina oppi pesemään niitä, niin ne kaikki loput oppi pesemään niitä. Tämä on se juurikin pointti, että siis sosiaalisessa oppimisessa on sellainen tietynlainen niin kuin piste, että aluksi se menee hyvin hitaasti, ja sitten se yhtäkkiä vaan nousee nopeasti. Ja mä huomautan, että siis tämä on hyvin yksinkertaistettu versio. Mä voin tehdä eri video, missä mä kerron tarkalleen, mitä siinä kokeessa tapahtuu, koska se on oikeasti ihan vähän eri tavalla. Jos jotain kiinnostaa, mä voin tehdä sitä eri videon. Mutta se ei ole mitään semmoista telepaattisesti yhtäkkiä vaan niin ne apinat, että nyt me osataankin pestä kookospähkinöitä. Ei se ole mitään semmoista, se on paljon monimutkaisempi juttu, mutta se pointti on juurikin se, että meidän pitää olla sinnikkäitä, kun me levitetään ajatuksia, että lopulta ihmiset kyllä ymmärtää, kun aikaa kuluu. Ja tästä voidaan hypätä eläimistä suoraan vaikka luontoon, niin luonnonsuojeluhan on yksi asia, mikä on tietynlainen ongelma. Ja se, mitä mä haluaisin niin kuin luonnonsuojelussa, että ihmiset ymmärtää, on siis niin kuin sinne järkikäteen tyyppinen ajattelu. Siis että ensinnäkin just, että siis luonnonsuojelu ei ole mitään niin kuin epäitsekästä toimintaa. Se on juurikin sitä, että me halutaan puhdas paikka itsellemme elää. Me halutaan hyvä niin kuin paikka, missä meillä on luontoa ja kaikkea on monipuolisesti. Me halutaan, että eläimet ei kuole sukupuuttoon, että me voidaan pällistellä niitä jossain eläintarhoissa ja mitä ikinä. Se on hyvin itsekästä, mutta luonnonsuojelu on silti kyllä tärkeää. Meidän pitää niin kuin yrittää vähän huolehtia sitä, että me ei vaan ei perseillä ympäriinsä. Ja sen takia niin kuin, siis pitää just ymmärtää, että 99% kaikista lajeista on kuollut sukupuuttoon. Sillä ei ole mitään tekemistä ihmisten kanssa. Ei sillä ole mitään niin kuin tekemistä meidän kanssa. Se on vaan miten luonto toimii. Siis elämä ei ole mitenkään vaan yksilöt tai yksittäiset lajit. Elämä on tämmöinen jatkuva prosessi, joka on kaikkien lajien niin kuin yhteistä tämmöistä kanssakäymistä ja niin kuin, yhteistoimintaa. Eläimiä kuolee sukupuuttoon ja luonto menee erilaiseen suuntaan jatkuvasti ja ihminen vaikuttaa siihen kyllä. Ihminen vaikuttaa ilmastonmuutokseen, mutta kaikki muukin vaikuttaa ilmastonmuutokseen. Me ei pidä ajatella, että ihminen on vain se ainoa paha, se pelkkä virus tällä maapallolla, joka tuhoaa kaiken, kuten Matrixissa sanottiin. Se on tosi huono tapa ajatella. Me voidaan aiheuttaa sitä, mutta ei me välttämättä aiheuttaa sitä. Ja mä pidän tauon, koska tänne tuli joku ihminen, joka aina pakko tulla, kun mä kuvaan videon, niin joku tulee tänne ja mun pitää joku pitun tauko. Joo, mä voisin puhua vaikka salin täydeltä ihmisiä olisi täällä, mä voisin ihan hyvin puhua ihmisille, mutta se on joku vaan yksittäinen henkilö kävelee tuosta ohi, niin heti on niin kuin sillä, että en mä nyt voi tässä enää puhua itsekseni keskellä metsää. Joka tapauksessa mun pointti oli tässä, luonnonsuojelussa jonkinlainen järki käteen. Ja tässä on myös ihan mielenkiintoinen seikka, kun nythän on tää kauhean hulabaloo, että niin kuin moderni ihminen on aiheuttanut hirveästi ongelmia tässä luonnossa ja kaikessa. Ja meidän pitää vähän niin kuin pistää tätä niin kuin jonkinlaiseen niin kuin kontekstiin ja ymmärtää, että niin kuin ihminen ei ole ainoa olento, joka on aiheuttanut maailmassa hirveästi tuhoa. Nythän tämmöistä vaikka, että me ollaan niin kuin, että me saastutetaan ilmakehää ja että kaikki elämä on kuolemassa pois, koska me ollaan ääliöitä. Mutta ei se niin kuin, pitää vähän ajatella järkevämmin, että siis me ollaan vähän niin kuin unohdettu jo semmoinen tietty aika, jolloin koko ilmakehä saastui. Oli aika, kun koko ilmakehä on jo oikeasti saastunut joskus aikaisemmin. Ja tämä niin kuin mitä tällöin tapahtui, oli siis se, että
oli niin kuin, siis niin kuin, oli elämää ja sitten täällä ajateltiin, että niin kuin, että hei, joo, meillähän nyt on ihan loputtomasti resursseja, meillä on loputtomasti tilaa, meillä on niin kuin mahdollisuus tehdä niin kuin mitä vaan, me voidaan levittäytyä niin pitkälle kuin me ikinä halutaan, me voidaan kuluttaa ja me voidaan niin kuin antaa päästöjen mennä vaan maailmalle ja se ei haittaa ketään. Me ollaan ihan vaan niin kuin, että täällä on tilaa ja kaikkea mahdollista niin paljon kuin halutaan. Ja sitten niin tuli sinne pieni ongelma, kun nämä tämmöiset siihen aikaan eläneet alkoi huomata, että hitto viekko, me ollaan saastutettu koko ilmakehä. Me ollaan koko elämä tällä maapallolla on kuolemassa sukupuuttoon. Me ollaan niin kuin mokattu ihan täysin. Ja mistä mä puhun nyt? Mä puhun siis hapesta. Joskus kun oli ensimmäiset niin kuin tämmöiset arkkibakteerit ja muut niin kuin yksisoluiset eliöt ja muut tämmöiset ihan ensimmäiset eliöt jossain meren pohjissa, jossain mineraalipurkauksissa kehittyi. Mitä tällöin tapahtui oli se, että nämä käytti kaikkea niin kuin rikkiä ja mitä onko hiilidioksidia silloin siellä niin kuin meren pohjassa ja mitä ikinä. Ne käytti niitä ihan vapaasti siellä ympärinsä nämä bakteerit ja niin kuin ensimmäiset eliöt. Ja se aine, mitä ne niin kuin tavallaan paskansi ulos, oli happea. Ja mitä tapahtui oli se, että kun ne luuli, että niin kuin niillä on tilaa niin kuin äärettömästi, tämä on hyvin inhimillistetty versio tästä, mutta kuitenkin ne luuli, että niillä on tilaa täysin, ne voi kuluttaa niin paljon kuin huvittaa. Ja sitten tapahtui se hetki, kun meret oli täynnä bakteereja, meret oli täynnä elämää. Meret oli täynnä elämää ja se happi oli levinnyt niin, että koko ilmakehä oli ihan täysin saastunut hapesta ja se oli myrkyllistä kaikelle elämälle siihen aikaan. No, silloinhan kehittyi tämä tämmöinen mitokondrio, joka sitten lopulta niin kuin, todennäköisesti sitten siis se kehittyi todennäköisesti näiden eliöiden ulkopuolella ja sitten se liittyi tänne, että nyt meidänkin kaikissa soluissa on mitokondrio. Ja mitokondrio käyttää happea ja hoitaa meidän tämän soluhengityksen vai mitä se nyt olikaan. Ja tämä mitokondrio pelasti koko elämän. Muuten kaikki olisi kuollut sukupuuttoon, ellei joku olisi tullut käyttämään sitä samaa niin aineista, mikä oli tappumassa kaikki. Siksi niin kun huomataan, että me ei olla ensimmäisiä ja todennäköisesti ei olla viimeisiäkään, mutta tämä, niin kun, mitä me ihmiset voidaan tehdä, me voidaan juurikin kehittää, niin kun, siis, no A, voi kehittyä elämänmuoto, joka käyttää kaikkia saasteita, mitä me levitetään ilmakehään. Se on mahdollista. Voi myös olla se, että me teknologialla luodaan, se on yhtä luonnollista sekin kuin, että kehittyy elämää, kuin se, että me luodaan teknologiaa, se on kaikki yhtä luonnollista. Me voidaan kehittää teknologiaa, joka voi korvata tämän kaiken. Se on meidän ero muihin näihin eläimiin ja niihin bakteereihin. Et meillä on kyky ajatella ja korvata meidän niin kun, kaikkia aiheuttamia ongelmia. Me voidaan luoda jotain, mikä käyttää meidän käyttämiä niin kuin päästöjä ja sitten me niin kuin itse voidaan korvata ja me pitää vähän niin kuin uskoa siihen, että me voidaan pelastaa maailma tai mitä ikinä, mitä se pitäisi ikinäkään muotoilla. Meillä on kyky siihen, meillä on mielikuvitus siihen, meillä on tekninen osaaminen siihen, me voidaan tähdätä siihen ja siihen meidän pitäisikin tähdätä. Ja mä voin hypätä luonnonsuojelusta vaikka niin kuin piratismiin tällä ihan täysin aiheenvaihdossa, että piratismihan on tämmöistä, puhutaan paljon ja niin kuin se on hyvin yksinkertainen juttu. Piratismia pitää kannattaa. Me ei pidä estää tätä piratismia. Se, että ihmiset levittää toisilleen niitä, mitä ne haluaa, niitä musiikkia, elokuvia, mitä ikinä voikaan levittää. Se, että se on mahdollista levittää internetin kautta, on hyvä asia. Siinä on enemmän hyötyä kuin haittaa. Se auttaa meitä tässä sisäisen pedon harjoittamisessa. Se on internet on meidän tehokkain keino harjoittaa meidän vaistoja ja se myös auttaa meitä levittämään ideoita ja ajatuksia. Ja musiikki ja elokuvat on ideoita ja ajatuksia. Moni ei ikinä kuulisi jotain bändiä, ellei olisi internettiä. Moni ei ikinä näkisi jotain elokuvaa tai menisi katsomaan sitä elokuviin, ellei olisi mahdollisuutta jakaa näitä asioita netissä täysin vapaasti. Ja piratismia pitää kannattaa kaikin puolin. Moni muusikko, sanotaan näin, että oikeat muusikot, mitä ikinä se tarkoittaakaan, oikeasti haluaa enemmän, että niiden se musiikki ja niiden se tämmöinen siis idea, mitä ne jakaa, se mitä ne haluaa sanoa, että se leviää, eikä niin, että niiden ne saa rahaa niitä siitä mitenkään äärettömästi. Ja siis kun piratismi ei tuhoa mitään niin kuin yksilöiden rahansaantia, todellakaan ei millään asteella piratismi tuhoa niin kuin meidän yksilöiden rahansaantia. Ja siksi tuleekin tämä tärkeä pointti, että kun tehdään jotain lakijuttuja, kun tehdään uusia lakiehdotuksia tai kun niin kuin vaikka muutella, tulee uusia veroja tai tulee veroja muutetaan, niin mihin meidän pitää tähdätä on se, että yksilöitä ei kusta silmään. Me yksilöt ollaan oikeasti, me ollaan ne ihmiset, me ollaan ne, niin kuin se asia, mikä maapallo on se tärkein asia, eli ei meitä pidä kusta silmään. Kun siis jos vaikka piratismi, ketä piratismi haittaa? Se haittaa rikkaita henkilöitä ja isoja korporaatioita. Miten meidän pitää ymmärtää on se, että joku todella rikas henkilö, joka johtaa vaikka jotain levyfirmaa, nämä henkilöt menettää päivässä semmoisia summia rahaa, joka niin kuin meille muille tuntuu vuoden palkalta. Ja ne myös tuottaa semmoisia summia rahaa,
mitä me ansaitaan vuodessa. Ne ei edes huomaa sitä, että rahan menemistä mihinkään suuntaan. Se ei niin kuin merkitse niille mitään. Se on vaan semmoista niin kuin pörssien kulkemista ylös alas. Sen takia niin kuin siis piratismi on hyvin tärkeää. Meidän pitää ottaa se järki käteen ja ymmärtää, että me taistellaan meidän niin kuin yksilöiden ja henkilöiden täällä puolesta. Ja meillä on oikeus saada viihdettä, jota me halutaan, koska viihde on hyvin tärkeä. Mä pääsen viihteen merkityksen tässä myöhemminkin, mutta sekin on hyvin tärkeää ymmärtää jotain. Johtajat, semmoiset, jotka on maanjohtajat tai maailmanjohtajat, näiden henkilöiden, jotka päättää asioista, ei pidä olla rikkaita. Ne ihmiset ei oikeastaan saa olla rikkaita. Ja tähän on hyvin yksinkertainen syy. Kun henkilö rikastuu, kun ihminen voittaa lotossa, kun muuta vaan rikastuu, niin tapahtuu jotain tosi mielenkiintoista sen ihmisen sosiaalisessa elämässä. Monet ihmiset sen ympärillä, niin kuin massoittain ihmiset sen ympärillä, haluaa osan tämän henkilön rikkauksista. Se aiheuttaa muutoksia siinä, miten ihmiset käyttäytyy sua kohtaan, kun sä olet rikas. Ja se aiheuttaa sen, että rikkaat tulee hyvin vainoharhaisiksi. Sillä, että jopa ihmiset, jotka ei halua niitä rikkauksia, vaikuttaa vain niin kuin tämmöisiltä kullankaivelta sen ihmisen ympärillä. Sen takia rikkailta on hyvin tutkittu asia. Rikkailla empatiakyky vähenee. Rikkaiden ihmisten empatiakyky, kyky samaistua muihin ihmisiin, kyky ajatella asioita muiden ihmisten kautta vähenee hyvin merkittävästi. Ja siksi rikkaat ihmiset ei osaa käsittää, mitä meidän elämä, meidän ihan normaalin kansan elämä on. Se on hyvin valitettavaa ja se on hyvin ymmärrettävää, mutta sen takia poliitikot ei saisi olla hyvin palkattuja. Ne pitäisi olla järkevä palkka, ei mikään nois maailman huonoiten palkattuja, mutta ne ei saisi olla rikkaita. Ne ei saisi olla semmoisia, jotka on täysin ulkopuolella meistä normaalien ihmisten elämästä, meidän tämmöisten perusköyhien ja tämmöisten elämästä, koska sitten ne ei osaa ajatella niiden ihmisten elämää hyvin. Joo, mä voin tästä piratismista hyvin hypätä siis tosiaan tähän taiteeseen. Taide on musta tosi tärkeä asia ja mä otan tämän mukaan tähän käytännössä sen takia, kun on vaikka joku Soini, joka selittää, että pitää olla isänmaallista taidetta ja kaikki muu taide on paskaa. Ei. Taide on hyvin tärkeä asia. Mitä on taide? Siis sehän on suuri kysymys, mitä vittu on taidetta? Onko toi taidetta tai onko tää taidetta? Ei, se on tosi turhauttavaa, että ihmiset puhuu aina näin, että taide pitäisi ymmärtää aika selkeästi. Taide on niin kuin enemmänkin vaan itseilmaisua. Taide on sitä, että haluaa sanoa jotain itsestään tai muista vähän niin kuin epäsuorasti. Se on taidetta. Taide on melkein synonyymi sanalle itseilmaisu. Ja sen takia, mikä on taiteen pointti? Mikä on niin kuin taiteen tarkoitus tässä maailmassa? Koska jos taiteella ei ole mitään tarkoitusta, niin sitten se ei niin kuin ole mitään tärkeää, ei sitä pidä rahoittaa. Mutta onko sillä tarkoitus? No, eläinesimerkkejä taas. Eläimistä saadaan hyvin esimerkkejä siihen niin kuin ihmistenkin toimintaan ja kaikkeen, mikä on tärkeää. Mehiläisissä huomataan hyvin tämä niin kuin taiteen tarkoitus. Ensinnäkin on tämä, että kun joku mehiläinen löytää hyvän kukkakerron, mistä voidaan hakea mettä, niin nämä mehiläiset tekevät sen tanssin, joka kertoo, että missä suunnassa sitä mettä löytyy hyvin. Ja tässä on, tämä on jo taidetta, ja se on sen taide antaa meille suuntaa. Se on yksi asia, mitä taide tekee. Mutta tähän on mehiläisessä vielä parempikin esimerkki. Mehiläiset tuovat sinne pesään mettä. Ja silloin tämmöiset lastaajamehiläiset tulee sinne ja ne ottaa sitä mettä pois täältä, joka toi sitä mettä, ja sitten ne kaikki on iloisia ja saa tehtyä hunajaa. Joskus on hyvin kuumia kesäpäiviä ja se pesä on ihan hohtavan kuuma. Ja tällöin jos joku mehiläinen tuo sinne mettä, niin se mesi on hyvin kuumaa, se on hyvin lämmintä tavaraa. Ja sitten kukaan lastaajamehiläinen ei tuu. No vittu taas ihmisiä tulee, pitää jotain taukoa tässä varmaan. Ja yritän taas jatkaa, että mitä olin puhumassa, hiton ihmiset, saatana, kaikkien ihmisten pitäisi kuolla vaan pois. Että niin mä voin kuvata rauhassa mun videoita, saatana. Tupakkakin sammuu. On se elämä niin rankkaa, kun pitää olla täällä yksi tekemässä keskellä kylmää metsää. Whatever. Ampiaiset, eiku mehiläiset. Tuo sinne pesään sitä mettä ja tai kuumana kesäpäivänä kukaan ei halua. Lastaaja mehiläiset ei tuu ottamaan sitä mettä pois. Tällöin, mitä se pesä tarvitsee, on vettä ja se vesi viilentää sitä pesää. Ja toiset mehiläiset tuovat sinne vettä, mutta ja sitten ne lastataan ihan sillä innokkaasti, että se vesi on tärkeää sillä hetkellä. Mutta mitä käy niille mehiläisille, jotka tuovat sinne mettä sillä hetkellä? Ne alus tulee sinne sillä tavalla, että okei, mulla on taas sitä mettä täällä, hei. Ja sitten kukaan ei välitä niistä, kukaan ei tule lastaamaan niiden sitä
tavaraa pois. Täällä on ne mehiläiset tekee sieltä, okei, mielenkiintoista, ehkä tää oli huonoa mettä. Ne lähti takaisin sen kukkakedolle, hakee mettä lisää, tulee takaisin, kukaan ei taas välitä niistä. Tässä kohtaa niiden pulssi hidastuu, niiden lämpötila laskee, kokee semmoisen, niin kuin niiden liikkeet hidastuu. Ne alkaa niin kuin miettiä, että siis kukaan ei välitä musta. Ne hakee lisää mettä, ne tulee takaisin, ne hakee lisää mettä, ne menee edes takaisin siinä. Jossain kohtaa ne niin kuin vaan tajuaa, että ketään ei kiinnosta mun olemassaolo. Mulla ei ole mitään merkitystä. Kukaan ei halua sitä, mitä mulla on annettavaa. Mä oon ihan turha. Sitten tää mehiläinen menee sinne pesän pohjalle. Se menee sinne jonnekin pesän pohjalle ja sitten sinne tulee muita mehiläisiä, jotka myös on niinku yhtä masentuneita. Ne kaikki vaan masentuu ja ne niinku ei jaksa enää omaa elämäänsä millään asteella. Ja sitten ne menee sinne pesän pohjalle vaan niinku sellainen, mitä ikinä masentuneet ihmiset tekeekään, että niinku jotain kuuntelee emo-poppia ja muutenkin syö paljon jätskiä. Ja sitten ne siellä vaan itkee omaa onnettomuuttaan. Jossain kohtaa joku niistä mehiläistä tajuaa sillä, että ei, elämällä on arvoa. Tää ei lopu tähän. Mulla on vielä jotain annettavaa. Mä voin tehdä jotain. Mä voin auttaa maailmaa. Ja sitten tää mehiläinen alkaa tehdä jotain hyvin mielenkiintoista. Nimittäin se niin nousee ylös sieltä sen sohvan pohjalta ja sitten se vaan alkaa vaan tanssia siellä ympärillä. Se alkaa niinku heiluttaa peppua ja ihmiset tulee katsomaan. Huomattakaa, mulla on parhaat dance movit, mitä ikinä onkaan. Mutta niin ne mehiläiset menee sinne, niin kuin heiluttelee peppua ja se on niiden tapa tanssia. Siis niin kuin ei ne oikein mitään muuta osaakaan. Tosiaan ei kyllä ihmisetkään oikein mitään muuta osaa. Tai niin kuin, joo. Ja sitten mitä tapahtuu on se, että ne muut masentuneet mehiläiset, ne liittyy joukkoon. Ne kaikki vetää sen vaan niin shown siellä. Ne tanssii siellä ympärinsä ja on ihan iloisia ja mitä ikinä. Ja ne työmehiläiset, työläismehiläiset, jotka vielä tekee jotain hommia, ne niin kuin tulee katsomaan, että hei, täällä on hyvä esitys meneillään. Toihan on niin kuin aika kivaa pepun heilutusta ja niin kuin muutenkin mielenkiintoista. Ja mitä se aiheuttaa niissä työläisissä on se, että niiden pulssi niin kuin kasvaa, niiden lämpötila nousee, ne alkaa tehdä nopeammin töitä, ne saa energiaa tehdä sitä niiden työtä, ne saa enemmän lisää voimaa. Ja mitä nämä tanssivat mehiläiset on? Ne on taiteilijoita. Ne niin kuin tekee jotain hyvin tärkeää työtä siellä pesässä. Ne antaa niille muille puhtia tehdä töitä. Se on taiteen tarkoitus. Se on se, että se antaa meille mahdollisuuden hetkeksi aikaa unohtaa meidän työelämää, hetkeksi aikaa katsoa jotain ihan muuta kuin pelkkää tämmöistä niin kuin normaalia raatamista, ja sitten se antaa meille energiaa tehdä lisää töitä. Sitten lopultahan nämä tanssivat mehiläisetkin menee tekemään taas töitä. Nekin taas niin kuin jossain kohtaa hakee lisää mettä ja sitten niin kun ne on taas hyvä päivä ja sitten ne lastataan ja ne on taas iloisia ja ne saa itsekin puhtia tehdä taas töitä, kun ne on heti ainakaan vaan tanssinut ja niin kun antanut fiiliksen viedä. Se on taiteen pointti. Taiteen tarkoitus on se, että me katsotaan jotain elokuvaa, kuunnellaan musiikkia, me saadaan siitä uusia ideoita, me saadaan sitä uusia ajatuksia, se saa meitä, auttaa meitä järjestämään meidän ajatuksia. Se on taiteen pointti. Ja siis taidetta pitää olla monenlaista juuri siksi, että on monenlaisia ihmisiä. Tässä on kyse tasa-arvosta. Taidetta ei saa olla pelkkää isänmaallista taidetta, eikä mitään tietynlaista taidetta, vaan koska jotkut ihmiset haluaa sitä postmodernia paskaa, missä se Soini aina valittaa. Jotkut ihmiset haluaa juurikin sitä. Meillä pitää olla täydellinen vapaus tehdä minkälaista taidetta huvittaa. Ja taide vaatii rahoitusta. Se vaatii sitä, että me ei vaan niin kuin poisteta kaikkea taiderahoitusta sen takia, että se tuntuu turhalta. Että joku taide on sun mielestä turhaa, jonkun toisen mielestä se ei ole turhaa. Taide on hyvin tärkeää. Se, on esimerkiksi ihmisiä, mä olin ennen tämmöinen paljon, että mä katsoin paljon huonoja elokuvia ihan tahallaan kavereiden kanssa, jotta me voidaan valittaa niistä elokuvista. Me voidaan vaan niin kuin valittaa, että olipa paskaa elokuva, että niin kuin toi ohjaaja pitäisi niin kuin vaan hirttää palleista jotain sinne päin. Sekin on tärkeää. Se huonot ja hyvät, kaikki tasapaino tässä, niin kuin, että on kaikenlaista viihdettä olemassa, koska sit, kun erilaisia ihmisiä, jotka haluaa erilaisia asioita. Ja siinä on kyse paljon, vaikka varsinkin huonoissa elokuvissa ja huonossa musiikissa, on kyse meidän ego-boostista. Siitä, että me saadaan nostatettua meidän fiilistä. Joskus taide on semmoista, että sä katsot vaikka jonkun elokuvan ja se niin kuin masentaa sua niin, että sä et jaksa tehdä mitään pariin päivään. Mutta se ei ole, niin kuin, siis, se on vaan niin kuin tämmöinen sivutuote. Silläkin on tarkoitus, se auttaa meitä niin kuin yksilöitä, meidän omia tunne-elämää. Se auttaa siinä. Mutta taiteen niin kuin, se yhteiskunnallinen tärkeä tarkoitus on juurikin se, että taide auttaa meitä jaksamaan. Siksi taide on tärkeää. Ja se pitäisi ymmärtää hyvin. Niin mä yritän nyt keksiä tässä jotain, mitä muuta mulla on sanottavaa. Huumelait. Huumelait, se on muuten hyvä juttu, mistä mun pitäisi, kun mä toivon hyvin paljon, että joskus tulee joku poliitikko tai joku presidentti, joka ihan vaan rehellisesti voi niin kuin
ymmärtää, mistä huumelaissa on kyse. Siis se, että kun siis okei, internetissä on kaikki tieto olemassa. Tää niinku, meillä ei ole mitään tekosyitä olla niin tyhmiä kuin me ollaan, minkälaiset lait meillä on. Huumelait on täysin hyödyttömiä, ne ei auta mitään. Ne aiheuttaa pelkästään niinku, ongelmia. Ootteko nähnyt semmosia kuvia, joissa on niinku, huumeiden käyttäjien semmoista niinku, kuukauden välein vaikka kuva niistä, kun ne menee vaan huonompaan jamaan, ne kalpenee, ne tulee haavoja ja arpia kasvoihin ja kaikki menee tosi huonoon suuntaan. Siinä ei ole kyse niistä huumeista. Ne huumeet ei aiheuta sitä. Siis jotkut huumeet aiheuttaa, suurin osa huumeista ei aiheuta. Siinä on kyse siitä, että ne ihmiset syrjäytyy. Ne joutuu niin kuin huumelakien takia sellaiseen paikkaan, mistä ne ei voi saada ikinä mitään apua. Huumelait on hyvin hyödyttömiä. Ketään ihmistä, meillä pitää olla sellainen yksilön vapaus, että me saadaan tehdä omalle keholle mitä me halutaan ja se ei pitää olla rikollista. Ketään ei pitäisi laittaa sellaiseen sakkohelvettiin tai sellaiseen vankilaan sen takia, että mitä tekee vapaa-ajalla ikään kuin tämmöistä. Varsinkin monet niin kuin huumeet, jotka on ihan täysin vaarattomia, nekin on kauhean niin kuin ongelma olevinaan. Siis sekin on niin kuin, siis oikeasti, siis kaikki tämä tieto on olemassa. Siis hyvin, esimerkiksi psykedeelit on käytännössä vaarattomia. Siis niistä voi ne auttaa paljon siinäkin, että esimerkiksi se auttaa meitä ymmärtämään asioita uudella tavalla, ajattelemaan asioita uusilla tavoilla. Se on hyvin hyödyllistä ja niin kuin psykedeelissä varsinkin yleisesti ottaen ei ole olemassa riippuvuutta. Ei ole olemassa siis kovinkaan suurta yliannostusvaaraa, ne yleisesti ottaen ei tapa ihmisiä. Meillä on hyvin selvästi tiedetään, että mitkä aineet on vaarallisia ja mitkä on vaarattomia. Ja monet lailliset aineet on vaarallisia. Sekin on tosi mielenkiintoista. Ihmisiä kuolee paljon enemmän johonkin niin kuin särkylääkkeisiin kuin näihin laittomiin huumeisiin. Ja sen takia kaikki tämmöiset. Siis huumeiden, niin kun, siis se käsitys, että huumeiden käyttäjät on rikollisia, on täysin väärä. Siinä on kyse enemmän sitä, että huumeiden käyttäjät on sairaita. Siis ei kaikki, vaan ne, joilla on huumeongelmia. Ja niistä ongelmista pitää voida puhua vapaasti. Niistä pitää, niin kun, sun pitää voida sanoa ääneen, että hei, mulla on nyt tämmöinen ongelma. Ja ihmisten pitää sitten voida auttaa. Se, että niistä tehdään rikollisia, on juurikin ongelma. Se, että niiden pitää syrjäytyä ja niiden pitää valehdella niiden huumeiden käytön takia. Koska siis se on tosi valitettavaa, missä muun muassa on tosi surullista, että niin kuin, totuus huumeesta, niin kuin, varsinkin tämmöiset kaikki yleiset, niin kuin kannabista, joku LSD tai ekstaasi tai mitä ikinä onkaan, ne yleisesti ottaen ei ole vaarallisia. Niihin ei kuole, ne oikein käytettynä on täysin turvallisia. Miksei me ymmärrä tätä? Miksei meidän päättäjät ymmärrä tätä? Miksei lakeja ihan niin kuin hyvin nopeastikin tässä voitaisiin muuttaa, niin ehkä maailma menisi parempaan suuntaan. Sellainen, että niin kuin me puhutaan sen mukaan, mitä me ollaan opittu jossain koulussa tai mitä joku muu henkilö sanoo meille. Se tieto on olemassa netissä. Se kaikki tieto on olemassa. Sun pitää vain etsiä sitä ja ymmärtää, että, niin kuin, että nämä. Tämä on hyvin tekopyhä maailma, missä me eletään huumeiden kannalta, koska niin kuin paljon vaarallisimpia ja niin kuin vähemmän hyödyllisiä aineita on laillisina. Joo. Mä puhun tästä tulevassa videossa paljon enemmän. Tässä on muitakin aiheita, mistä mä puhun paljon enemmän tulevissa videoissa. Mulla on ihan niin kuin suunniteltu ja skriptattu niin kuin tämmöisiä isoja videoita näistä aiheista. Oli miten oli, mä voin yrittää lopettaa tätä. Mitä mä haluan nähdä poliitikossa? Mitä mä haluan nähdä meidän johtajissa? Mä haluan ihmisen, joka katsoo ylöspäin. Mä haluan meille johtajan, joka katsoo sinne, minne meidän kuuluu mennä. Eli avaruuteen. Siis se teknologia, kaikki mikä on tärkeintä tässä, mikä on aiheuttanut, teknologia on aiheuttanut kaiken hyvän tässä maailmassa. Mikään muu ei ole aiheuttanut yhtä paljon hyvää kuin teknologia. Ja meidän pitää ymmärtää, että me se mihin suuntaan ihmisten pitää mennä on se, että me yhdistytään kaikki. Meillä on, niin kuin, että me ei olla niin tämmöisiä erillisiä eri maita ja mitä ikinä. Niin me ei ajatella toisiamme niin erillisinä. Meillä on se ymmärrys tasa-arvosta tai mitä sen pitäisi ajatellakaan. Ja me tähdätään siihen, että me päästään joskus pois täältä yhdeltä kiveltä, jossa me eletään. Että me tähdätään siihen, että meillä on hotelleja avaruudessa. Me tähdätään siihen, että meidän teknologia kehittyy siihen pisteeseen, että me päästään pois täältä. Kun ihmiset on niin, me ollaan niin tavallaan jalat maassa, me ollaan kiinni tässä niin kuin täällä ja me ei niin kuin osata unelmoida minnekään ylemmäs. Me ei osata unelmoida niin kuin parempaa maailmaa ja se on kaikkein tärkeintä, että me osataan ajatella se parempi maailma ja yritetään tähdätä niihin, miten me voidaan parantaa asioita. Mä haluan jonkun johtajan, joka ymmärtää, että siis kun tää meidän poliittinen peli on ihan pelleilyä, tää on sitä, kun aikuiset miehet on niin kuin lapio kädessä hiekkalaatikolle vaan sillä niin kuin, että mulla on hyvä vaalimainosta koko kansan vitun Paavo. Me haetaan näissä vaaleissa jotain symppistä, niin sitä ihmiset äänestää, jotain joka niin kuin vaikuttaa, että no toi on ihan kivan näköinen, se puhuu kivasti. Se on nyt se, joka voittaa vaalit.
se on se ongelma. Meidän pitää niin kuin ymmärtää, että miten asiat oikeasti paranee, miten me oikeasti saadaan asiat parempaan suuntaan. Ja mä yritän tässä nyt puhua niitä asioita, miten, että niin kuin tässä ei ole, siis meillä pitäisi olla johtaja, joka ymmärtää, mikä tässä maailmassa on tärkeää. Joka ymmärtää, miten asiat toimii. Joku, joka osaa auttaa meitä parempaan suuntaan, auttaa meitä katsomaan ylöspäin, auttaa meitä kehittymään, auttaa meitä ymmärtämään teknologian tärkeyden ja ihmisten välisten yhteyksien tärkeyden ja meidän ymmärryksen muista ihmistä sitten sen tärkeyden. Mä odotan, että semmonen joskus tulee, semmonen, joka ymmärtää. Mä en tiedä, onko mulla mitään muuta sanottavaa, ja mä toivon, että joku katsoo tämän. Mä en tiedä, kuinka pitkä tämä video oli, mutta mä yritin nyt purkaa kaiken, mitä mulla on ikinä sanottavaa niin kuin tästä asiasta nyt tällä lyhyen pakettiin, tai kuinka lyhyen tämä ikinä onkaan. Toivottavasti joku siellä sai tästä jotain irti ja koki, että mä en puhunut ihan täysin turhaa diibaravaa. Ja ihan by the way, tuossa on niin kuin mä voisin sanoa myös tämän, että jos sulla on jotain kysyttävää mulle, oikeasti niin vaikka joku asia, joku ajattelee, että mä puhun ihan täysin pelkkää paskaa, niin tuossa on toi Forum Spring-systeemi, missä voi kysyä multa asioita, ja jos sinne tulee hyviä kysymyksiä, oikeasti ikinä tulisi hyviä kysymyksiä, niin mä tekisin niistä niin kuin, siis video, missä mä vastaan niihin, että niin kuin mä voin sanoa jotain, mikä niin kuin vähän niin kuin on väärin, tai sillä se on ihan mahdollista, ja mä olen vain ihminen, joka puhuu ajatuksia, niin se niin kuin mä en niin kuin ajattele, että mä vaan tiedän kaiken kaikesta, että mä niin kuin olisin joku täysin superihminen ja parempi kuin kukaan muu. Mä en ajattele niin, että kysykää multa kysymyksiä, jos jotain kysyttävää, ja kommentoikaa jotain, jos on jotain niin kuin ajatuksia, että mä niin kuin, tässä oli minun politiikkavideoni, ja voidaan sanoa vain, että mellu kuittaa ja kuolemisiin.